Lähtövuoroon numero 46, Saksan pystykorva, Mittelspitz Nelli, ohjaaja Suvi Ravi, Koivikylän koiraharrastaja. Valmistautuu 49 Kapu, 53 Burton, 55 Lotta. Niin ja sitten siinä tulee sit jos kauheasti, se on semmoista liian väkinäistä, sitten siinä tulee aina se ihanne aika. Niin, kuumia alkaa ihmetä mitä vittua. Niin, mitä se touhuu. Mä olin ihan yllättynyt taas, että me ollaan kanssa niinku vaihteeksi päästiin ihanne aikoihin. Koska? Ei nyt vielä. Vielä, että on mitä. Ollaanko vielä neljä? Kaikkia koiran. Se tykkää istua tässä näin. Mamma sylissä. Opettelee radaa. Suoritusaika 40.